Kyllä mä odotan itseltäni aina paljon ja tietysti odotus kasvaa koko ajan mitä paremmin pelaa. Ja, mutta ihan hyvin on kyllä lähtenyt omastakin mielestä liikkeelle, että, mutta on tässä vielä paljon töitä edessä. Ilves on aloittanut kautensa vahvasti ja keltavihreä joukkue on tällä hetkellä liigan kärjen tuntumassa. Päävalmentaja Karri Kivi arvostaa korkealle sen, millaisia nuoria on noussut vastuullisiin rooleihin. Erittäin ryhdikkäitä. Mä oon tykännyt siitä, että heidän halu testata rajansa ja koittaa saada tästä ammattia on ollut viimeisen päällä. Että Myrrän Jokke on kyllä luonut semmoisen arjen kova vaatimustaso jo näille kavereille siellä junioripuolella ja se heijastuu kyllä sitten nyt tuossa meidänkin arjessa, eli ei tarvitse kädestä pitää asioita paapoa. No kyllä Jokke on ollut mukana jo muutaman vuoden tässä tai pitemmän aikaakin ollut ja tehnyt sen kanssa yhteistyötä monta vuotta, että hieno koutsi ja tuntee mut monen vuoden takaa ja pystynyt aina joka vuosi neuvoa ja viemään mua eteenpäin ja kyllä sillä on ollut iso merkitys munkin uralla tähän asti. Yksi alkukauden onnistujista on Ilveksen maalipörssiä johtava 18-vuotias Otto Koivula, joka viime viikolla iski liigauransa ensimmäiset maalit Saipan verkkoon. No hyvät fiilikset on edelleen, että sai sen ekan maalin tehtyä ja on se aina hieno saada se ensimmäinen maali. Ja kyllä sitä muistellaan sitten pitemmän aikaa. Kiva ollut päästä näihin miesten peleihin sisään ja ollut hienoja pelejä ja hienoja kokemuksia. Otto on alkanut menemään nyt maalin eteen, että sieltä ne maalit tulee. Se on vähän ehkä ennen vältellyt menemistä sinne, mutta heti kun meni, niin alkoi tulemaan tulosta. Toivottavasti pysyy siellä. Otto on iso kokoinen, tosi taitava ja se on niin kuin ratkaisija tyyppinen pelaaja. Sitä ei paljon huimaa kentällä kiekon kanssa. Se on sellainen taituri siellä jäällä ja totta kai se nuori pelaaja vielä kehittyy koko ajan, että varmasti on lupa ottaa koko ajan parempaa siltä Otoltakin. No kaikkihan me tiedetään, että Otossa on hirveä potentiaali ja hän on mukava persona ja iso persona sillä lailla, että uskaltaa olla oma itsensä heti ja mun mielestä se on niin kuin iso juttu, mutta kyllähän me myöskin tiedetään, että ei hän joka pelissä tule tekemään kahta maalia. Tämä kausi tulee olemaan hänen pitkään ja väliin voi olla vaikeitakin hetkiä, mutta tosi hienoa, että hän on pystynyt nyt jo auttamaan meitä numeraalisesti. Ja paljon on töitä tehtävänä, toivottavasti hän ymmärtää sen, että mitä se vaatii ottaa niitä steppejä eteenpäin. Se on joka päivä ja joka harjoitus, niin täytyy olla kaikki liossa. Alkukauden aikana joukkueen ykkösketjua on johtanut kapteeni Tapio Laakso. Laidoilla ovat pelanneet Ville Meskanen ja Eemeli Suomi, jotka ovat nauttineet pelaamisesta yhdessä jo vuosia. No mun mielestä se on tosi makea juttu, että tosi kauan pelattu yhdessä ja alkaa ole aika hyvät kemiat niin kuin kentällä ja kentän ulkopuolellakin toiseen. No hyvälle tuntuu totta kai, että mitä monet on kysynyt, että miltä se tuntuu ja hyvälle se tuntuu, että me kyllä osataan pelata toistemme kanssa ja ei sinne mitään sen kummallisempaa ole, että siinä on kemiaa kyllä. No mä oon yllättynyt, kuinka paljon he on ottanut niin kuin steppejä kesän aikana. Et Mesä ja Eemeli molemmat. Ei se ole helppo. Molemmat pelas viime kaudella jo ihan hyvän kauden, niin sit jatkaa siitä ja parantaa koko ajan. Ei se ole mikään itsestäänselvyys, että vaikka sä oot nuori, niin et sä vaan niin kuin päivä päivältä kehityt. Et kun sä oot silloin tehnyt oikeita asioita ja joskus tulee pidempiä huonoja hetkiä, mutta nyt näyttää, että jätkillä on kyllä nuoli aika jyrkästi ylöspäin, mutta en mä sitä sillä lailla siinä mielessä on yllättynyt, kun mä tiedän tyypit, että mikä se heidän intohimo on tähän lajiin ja kuinka niin kuin nöyrästi he tekee hommia ja kunnianhimoisesti, niin molemmat tulee menemään vielä ihan varmaan pitkälle. Että se aikataulu, milloin he breikkaavat koko Suomen tietoisuuteen, niin sitä en tiedä, mutta joskus se tulee tapahtumaan. Valmennusjohto on antanut Ilveksen nuorille pelaajille paljon vastuuta etenkin ylivoimapelissä, jossa nuoret haluavat vastata huutoon tekemällä tulosta. Joo, kyllä se on ihan
hyvä juttu, että löytyy sitä uskoa ja ei heti ensimmäisen virheen jälkeen heitä niin sanotusti vilttiin, että on ihan hieno juttu, saadaan vastuuta ja tietysti pyritään näyttämään, että ollaan sana ansaitaan se vastuu ja tietysti näytetään kentällä omaa parasta. No totta kai siinä tulee sellainen fiilis, että luotetaan ja kun sinne ylivoimalle pääsee, niin pitää myös vastata siihen huutoon. Ja Otto siinä teki viime viikonloppuna neljä hienoa bussia, että kyllähän se tuntui hyvälle, että haetaan siellä tulostakin aikaan sitten. Joo, kyllä sitten tulee, että luottoa löytyy ja sitten sitä pitää käyttääkin, että tulee näitä maaleja justiin. Alkukauden menestyksen avaimia on ollut joukkueen hitsautuminen yhteen. Joukkueen nauttiikin tällä hetkellä pelaamisesta Karri Kiven alaisuudessa. Todellakin tykkää, että pelit kulkee ja reeneissä mennään kovaa. Että tänäänkin esim. Mentiin 10 minuutin hyvät luistelut tuossa noin, että ne aina auttaa sitten seuraavaa peliä kohtaan. No kyllä me tykätään tällä hetkellä tuosta lätkästä aika paljon koko joukkueen. Mitäs mä nyt sanoisin, se on niin kuin... Mä näen, että meillä on tässä sarjassa ehkä eniten mahdollisuus mennä eteenpäin. Että niin kuin, että nyt ollaan saatu raavittu pisteitäkin hyvin, mutta kyllä niin kuin tuossa pelissä on paljon tehtävää ja se tuo semmoista intoa kyllä siihen lisää, että ollaan tiedetään, että me pystytään kehittymään ja olemaan tässä kauden mittaan ja paljon parempi joukkue. Joo, kyllä nauttii, että on päästy hyvin siihen Karin pelityyliin sisään ja pystyt toteuttamaan sitä ja se on tietysti näkynyt hyvinä tuloksinakin ja semmoista viihdyttävää kiekkoa pyritty pelaamaan. Että vaikka alkukausi on sujunut hyvin, on nuorten lupausten tavoitteena saada yhä enemmän vastuuta ja peliaikaa sekä auttaa Ilvestä voittamaan. No, mä oon vähän vielä samalla linjoilla, että kyllä niinku pisteitä on tullut ihan hyvin, mutta jotenkin se tuntuu vaan, että mä pystyisin vieläkin paremmin pelaamaan. Nykyään mun tavoite on ratkaista pelejä Ilveksellä ja auttaa koko ajan joukkueita voittoa ja tietysti koko ajan sitä jano on enemmän peliaikaa ja vastuuta ja se mun tavoite on, että pelata mahdollisimman hyvin ja auttaa joukkueita voittaa. No totta kai päästä pelaamaan paljon ja saada vastuuta, että se on niin kuin se suurin tavoite. Ja sitten tietysti tuloksen teko on yksi tavoite ja siihen mä en ole vielä pystynyt vastaamaan oikeastaan. Että se on sellainen tavoite ja sitä tarvii vielä vähän parantaa. Ja totta kai sitten se, että voitetaan pelejä, niin se on aina tavoite. Mitä mä oikein sanonutkin, niin mä haluan olla joukkueen paras maalintekijä. Ja sitten jos joukkueena miettii, niin kyllä mä ainakin ihan 100% sitoutunut siihen, että me ollaan siellä 8 parhaan joukossa.